Moikkavaan kaikille! Tänään me pelataan Apex Legends-nimistä peliä. Mä olen oikeasti tähän niin koukussa. Mutta ihan alkuun mun pitää sanoa kiitos EA Game Changerille, koska mä sain siis tähän Founders Passin. Mä voin kohta näyttää, mitä siitä niinku tuli, mutta joo. Tänään me siis pelataan uutta Battle Royale-peliä, ja tässä on niinku sama idea kuin Fortniteissa ja PUBGissa. Vähän niinku, mutta tässä on paljon siistimpiä juttuja. Tää on oikeasti ihan sikahyvä peli. Tää on vielä ilmanen peli, joten niinku... oikeesti. Eli tässä siis on, ensinnäkin on niinku tän verran tyyppejä. Ja siis tää on tosi kiva, että tässä on niinku silleen tyypit, näillä on jokaisella oma juttu. Tässä on esimerkiksi kaksi hiileriä, sit tässä on maan tankki esimerkiksi tää. Mä siis pelaan Kaustik-tyypillä tosi paljon ja kaikkea tällaista. Eli nämä kaksi tyyppiä on siis semmosia maksullisia, mutta koska mä sain EA Game Changer kautta sen Founders Passin, mä sain 3000 Apex Coinsia, jolla mä sit pystyin ostaa nää, ja yksi maksoi 750 kai, jos mä oikein muistan. Ja lopuilla mä sit ostin, kun täällä on siis tämmösiä, mä lopuilla ostin näitä tällaisia paketteja, ja sitten paketeilla sä saat esimerkiksi sun skineihin, tai siis aseisiin skinejä, ja niinku... mä oon saanut ihan sairaan hyvin, ja sit esimerkiksi myös näille tyypeille voi saada skinejä, ja mä oon saanut tälle legendary skinin, ja niinku... mutta mä pelaan siltä täällä Kaustik-tyypillä, ja sit sä voit saada niinku tämmösiä juttuja, poseja ja kaikkea. Ne on ihan sairaan siistiä juttuja, mitä kaikkea sä voit saada tähän, trackereita, kaikkea tämmösiä. Plus näitä voi myös ostaa, esimerkiksi 30 tommosta maksaa, että mä craftataan, mulla on nyt 120, mä voisin esimerkiksi saada tommosen, mutta joo, kuitenkin, tässä on ihan sairaasti siistejä juttuja, ja esim. Mä pystyisin ostamaan vaikka, esim. Mun mielestä äsken on hieno, mutta niinku 1200, mä pikkasen tarvin vielä noita juttuja. Ja sit aina tässä on myös semmonen, että sä voit myös finissaa jonkun, että sille tulee näkyviin tämmönen joku juttu, mutta toikin on vähän silleen, että jos sä käytät sen, niin sut pystyy helposti tappamaan, mutta joo, kuitenkin, nyt ihan alkuun mä haluan avata siis, jos aina kun sä kehität levuja, niin sä saat niinku yhden Apex-packin, mutta mun mielestä nyt 20 vai 21, mä en tiedä alkaaks niitä saamaan vai onko niitä harvemmin tai jotain, mutta tää on siis tällainen, mistä aina tulee jotain siistiä tai ei siistiä, toivotaan, että saatais jotain hyvää. Me saatiin... okei, mä sain, ei tarvinnut ostaa mä sain siis jonkun tämmösen. Okei, just tällä tyypillä, mitä mä käytän. Sit me saatiin noita crafting metaleja ja sit me saatiin tämmönen, missä lukee toi. Me voitais laittaa toi meidän tyypille itse asiassa. Me saatiin tämmönen gas trap juttu tuohon, koska tää on tämmönen kaasuukkeli. Mä tykkään pelaa täällä kaasutyypillä. Sitten täällä on totta kai myös kauppa, missä niinku mulla olisi riittänyt esimerkiksi rahat tähän, mutta sit mä ajattelin, että ehkä mä en niinku osta skiniä, että mä mieluummin ostin sit noita paketteja. Okei, mä olisin voinut ostaa mieluummin tän, niin sitten niillä pystyy niinku tuolla punaisella rahalla, mä olisin voinut upgradea tän. Mutta esimerkiksi täällä punaisella rahalla saa jatkossa ostettua täältä jotain, mä en tiedä mitä tänne tulee, mutta toivottavasti jotain siistiä. Ja sitten sä pystyt ostaa siis niinku näitä. Jos mä oon originakkes, niin näköjään täällä on vähän edullisemmin sit näitä, mut niinku esimerkiksi kun mä sain EA Game Changerin kautta, mä sain 3000 kolikkoa, eli 30€ edestä, ja nyt mulla on nää tyypit, että mä en oo oikeesti tuhlannut tähän rahaa, mutta nyt mennään peliin, eli tää on sama idea kuin Fortnite PUBG, niin tälleen mä ajattelin, että tää on vähän tämmönen testivideo, että mä voisin tässä vähän kertoa niinku niistä kaikista jutuista, ja niinku tässä on esimerkiksi näitä eri skinejä, mutta mä luultavasti pelaan vaan täällä Kaustikilla tässä, mutta jos te haluatte nähdä lisää tästä videoita, painakaa peukut ylös, koska oikeesti siis tää peli on niinku, mä pelasin tätä eilen 9 tuntia, pelasin tätä koko viikonlopun. Tää on ehkä vähän mälsää pelaa tätä silleen yksin. Tai tässä ei siis oo mitään solo-muotoa, vaan tässä on niinku kolme tyyppiä aina. Mutta mä pelasin tätä siis Jeren, eli mun poikaystävän ja sit mun veljen kanssa. Mut nyt mun veli on armeijassa ja Jere on töissä, niin mä nyt ajattelin kuvaa tämmösen videon yksin. Mutta tätä voisi ehkä striimaakin, mutta mä en oo ihan varma, että kuinka paljon tää niinku vie koneelta kaikkea. Että pystyykö mä striimaa tätä, mutta en tiedä. Ja tässä on siis aina alussa tämmönen Select Legend-juttu, ja mä toivon, että tää ei hirveesti nyt lagaisi, koska tää on nyt ensimmäinen video, mitä mä kuvaan tästä, niin mä en tiedä, että onko tässä jotenkin, niin kuin, että lagaaks tää tai jotain, mutta siis tässä on silleen, että esim. Mä oon nyt tällä hetkellä vikavalitseja, eli mä oon se, kuka päättää, minne me hypätään, mutta siitä pystyy myös lähteä pois, jos ei halua niinku mennä sinne, minne muut haluu, mutta mä oon nyt tää kaasutyyppi, koska tää on paras oikeesti näissä mun mielestä. Näillä on siis jokaisella omia semmosia ability-juttuja, että esim. Kun sä panet guuta, niin mä en muista näistä tyypeistä, mitä kaikkea, no ainakin toi yksi näkee jotain juttuja.
silleen askelia jotain, mut siis mun tyypillä on semmonen, että se heittää semmosen kaasujutun. Toi esimerkiksi toi S-Maria, niin se on niinku hiileri, sillä tulee semmonen niinku, että sä saat HP:tä, semmonen joku juttu ja jotain, mutta tää kartta on hieno, me tullaan tämmöisestä jostain aluksesta ja nyt pitäisi päättää, minne me mennään. Täällä kartassa on erikseen hot zone, eli tonne tulee tosi hyvää luuttia. Tänne tulee tämmönen alus, noin haluaa näköjään tonne, joten no ehkä me sit mennään. Ja no nyt mä en enää voi näyttää niitä merkkejä, mitä muuta tässä nyt oli. Täällä voi tulla karepakkakee, supply, tai siis karepak, supply drop vähän niinku ja okei, no mennään sitten tänne. Mä en tiedä mikä paikka tää on. Onks tää yhtään hyvä? Ei mitään hajuu. Ja täällä on sit tälleen, että sä keräät niinku täältä maasta. Niinku, vähän niinku Black Opsissa ja Pupkissa. Sun pitää itse kerää nää täältä. Tosta ei tullut tyyppejä. Täällä on tämmösiä lootia. Mä sain nyt tämmösen hyvän aseen. Okei, no tää ei oo hirveän hyvä. Mun lempiase tässä on varmaan Peacekeeper. Se on siis haulikko ja sit aina joku snipu. Mä oikeesti niin toivon, että tää peli ei nyt niinku lagais, koska mä en oo varma näistä asetuksista. Ja alussa kun mä kuvasin, niin tää lagas. Niin jotenkin mä toivon, että tää ei nyt lagaa. Mutta kiva, kun tää yksi ehtii luuttaa täältä. Pitää juosta ilman asetta, niin päästään vähän nopeammin. Onks täällä mitään? Niin, ja sitten tässä on myös silleen, että pystyy merkkaa asioita, eli niin kuin periaatteessa niin kuin mä painan scrollia, niin mä kerron niin kuin noille, että täällä on body shieldi, jos joku tarvii, täällä on reppu, shieldi, täällä on, ei, never mind, mä en ottanut, sorry, mun ei pitänyt merkata tuota, noit yli tulee hakea tuota, okei, sitten, niin. Tässä on siis aina tällainen niin kuin alue myös. Tässä on tämmönen ring-juttu. Eli Eli siis niin kuin, täältä alkaa tulla semmoista niin kuin oranssia, vähän niin kuin jotain kaasun tapasta tai semmoista juttua. Ja sit sun täytyy aina olla tuolla alueella. Sitten täällä on kaikki tämmösiä, mitä sä pystyt laskemaan. Mennä alaspäin, ylöspäin. Ja tälleen. Onks tää luutattu? Nää varmaan katto täältä jo nää. Mut siis tää on oikeesti ihan sikasiisti. Sit sä voit tästä. Pitäisikö meidän... Okei, no noin varmaan, eikö noin tuolla? Toivottavasti täällä ei oo ketään, mut mulla on tällä hetkellä tää hyvä ase, mä tykkään tossa. Tää on itse silleen, niin, ja sit tässä on kill leader juttu, että tää aina kertoo, että kuka on niinku tappanut eniten. Esimerkiksi, ottakaa, näytän teille kohta. Tuolla on tommonen taulu. Tossa näkyy, tohon aina tulee kill leader, täällä on noita tauluja joka puolella, ihan sairaan siistiä. Sitten mä pystyn, jos mä painan scrollia, mä pystyn tästä kertoa kaikkea, niin kuin, että jos täällä on vaikka on joku. Sitten mä pystyn myös niin kuin, merkkaa jonkun, että jos mä näen vihollisen, mä voin niin kuin, merkata sen, että noi tietää. Mä en tätä saa mihinkään toimin barreliin. Mut joo, tää on oikeesti siis, mä tykkään tästä pelistä ihan sikana. Mä oon niinku ihan koukuttunut tähän ja tää on oikeesti niin hyvä peli. Vielä kun tää on ilmanen, niin varmaan kaikki sen takia myös pelaa tätä. Musta tuntuu, että tästä tulee ihan suosittu peli. Ja silleen, mutta tässä on ainakin tällä hetkellä vaan yksi mappi. Sitten jos muuten juoksee tälleen ja painaa C-tä, niin sitten tää liukuu tälleen ja pääsee alamäis tosi nopea, kun painaa C-tä pohjassa, kun menee alaspäin, mutta... Mä ajattelin, että tää video voisi olla vähän semmonen, niinku, että mä niinku, esim. Nyt mulla ei oikein ole mitään niinku, selitettävää näistä, että ei ole mitenkään ihmeellistä tällä hetkellä. Että mä editoin tätä vähän silleen, että aina jos tapahtuu jotain, niin sitten kuvaan ja silleen. Mutta ei tää nyt tällä hetkellä vielä ole mitenkään mielenkiintoista. Varmaan pari peliä ainakin kuvaan tähän videoon, koska musta tuntuu, että me ei hirveän kauan selvitä hengissä. Mä en tainnut näyttää yhtään. Siis jos mä painan kuuta... Mitä heittää tämmösen? Se heittääks joku nyt näitä vai tää tyyppi? Mä heitin tuohon tommosen kaasutrapin. Se on niinku, että jos joku menee tuohon mun kaasutrappiin, niin sit se niinku alkaa, siis tulee niinku kaasu ja se vetää siltä helttiin ja silleen. Ja sitten esimerkiksi mun Zeta, niin mulla on semmonen ulti, joka on vähän niinku semmonen kunnon savukranaatti ja semmonen myrkkykaasukranaatti, että kun mä heitän sen ja jokaisella tyypillä on omat tommoset jutut. Ja sit esim. Tuolla on toi ilmapallo, niin sä pystyt sitä pitkin mennä ylös ja hyppään. Niin se on vähän niinku launchpad, mut niinku... Tuommoinen, mutta ei sitten kyllä hirveän pitkälle pääse. Ja noi esimerkiksi nyt merkkaa, että tuolla on tyyppejä. Mutta mulla on vähän... No okei, tää on ihan ok. Sä haluaisin vaan haulikaan, kun mä en oo hirveä. Tuolla ampuu tyyppi. Hei, tossa on tyyppi! Oh no. Ei, toi menee tonne.
Tossa on tyyppi. Miskä se tänne? Sitten yritetään toi. Mä sain assistin tosta. Ja nyt esimerkiksi kun mä oon lovi, niin kun mä painan nelosta, niin mä voin hiilaa itteeni. Toivottavasti nyt toi etu tänne. Ja tällä hetkellä on 10 squadia jäljellä, 29 pelaajaa. Mä vedän nyt hiili siis armoriin. Tässä pitää itse kerää nää armorit ja tälleen, niin näitä aina saa. Mulla ei nyt oo enempää armoria. Nää nyt tappo täältä tän yhden tyypin. Tää on vähän... tosta. Mä haluun ton tilalle. Oliks näillä mitään hyvää? Hemlock, heavy rounds. Tää on ton tilalle. Okay. Ei hitsi. Mun lähti tää mun... Tää Hawk on parhain, mä tykkään tästä eniten. Mä tarvisin haulikon. Toi nyt juoksee tuolla... Tuolla oli 6 sieltä. Joo, siellä on tyyppejä. Mä toivon, siis ku... Tuossa on tyyppi! Ei vitsi, mistä ne ampuu? Tuossa oli tyyppi. Mä knokkasin se. Finissasin to. Tuossa on tyyppi. Wow. Ai mä tapoin koko squadi. Ei toi yksi tyyppi kuoli. Okei, okay, eli tässä on siis silleen. Esim, nyt mä menen tänne. Ei oo todellista. Ei, tuossa oli vielä tyyppi. Please, topo se. No. Onks tossa joku juttu? Ei, tänne tulee missille. Nyt mä kuolen tohon. Vai onks toi oman? Eikö toi on oman? Oh, vitsi oikeesti. Siis nyt mä oon knokissa ja esimerkiksi toi tyyppi pystyy hakemaan ton toisen ruumiilta tommosen recover-jutun. Sillä on 50 sekkaa aikaa hakea tolta toi. Come on, hei voit se niinku... Okei, se haki sen. Ja tossa ruudulla on nyt toi tollanen vihreä juttu. Niin kun se menee siihen, niin toi niinku syntyy uudestaan. Ja 7 squadia. Nyt oikeesti. Nyt mä menen tänne. Mä hiilaan itteni. Mulla on 2 Phoenix-kittiä, eli tää vetää niinku ihan kaikki noi hiilit ja armorit täyteen. Nyt meidän pitäis mennä pelastaa toi tyyppi tonne. Laitetaan tälleen. Toi varmaan toi nyt otti ton. Nyt mä hei saan täältä Peacekeeperin. Tää on niinku hyvä. Toi nyt yrittää mennä niinku pelastaa tota meidän tyyppiä. Mä en tiedä, saako se sitä tehtyä. Vitsi. Älä please kuole. Oi ei, täällä on tyyppi. Jää. Mä feilasin ihan huoleelle. Toi nyt meni tohon mun kaasuun. Siis nyt joku kissa kävi just vessassa, kun täällä haisee ihan hirveellä. Okei, eli siis... Toi tyyppi, musta tuntuu, että toi ei nyt selvii. Toi ei kyllä niinku... Joo, toi finissas, mut pakko kyllä kattoo. Meidän toi tyyppi on vielä niinku elossa vai? Toi näköjään sai noi pelastettua. Periaatteessa noi vielä vois tulla pelastaa mut, mut siis kissat kävi just vessassa, mä siivoon niiden jätökset, mut mä en tajunnut. Okei, nyt me hävittiin, joo.
Ja sitten aina kun me kuollaan, niin tässä aina näkyy, että paljon jotkut teki damakea mun tappoa ja tälleen, mutta tota, meidän squadi tappoi 6, me oltiin 5, se on ihan hyvä, mutta me nyt ne kuoltiin tässä näin, mutta mä en edes tajunnut, että toi yksi oli vielä elossa, mutta joo. Eli seuraava, okei joo, mä saan vielä seuraavalla levelillä ton tota, mutta joo, nyt mennään hei vielä uuteen peliin, pelataan tyyliin vielä yksi peli, koska mä en tiedä, tai pari peliä, että jos saatais tyyliin voitto, mutta tota, toi oli oikeasti aika hyvä peli, noin meidän tiimiläiset oli hyviä, mä vaan nyt kuolin tosi tyhmästi, kun ne jätti mut sinne, ja se oli menossa pelastaa sitä omaa, mutta se sai sen pelastettua sillä välin, kun mä olin siivoamassa kissojen kakkoja. Mä ajattelin, että me pelaan vielä yhden pelin. Täällä on meidän kanssa joku trollotyyppi ja kukas toi toinen oli, en ehtinyt nähdä. Kaupunkt. Miksi on tulee koko ajan ilmoitus party leader kuit silleen? Ei, älä jakso. Älä jakso. Sitten toi ottaa vielä toi. Okei, no mä pelaan eka kertaa Freidillä. Mä oon niin surkea tällä tyypillä. Mä oisin halunnut toi, mutta nyt mä pelaan tällä, koska tää on tää mun kaljutyyppi. Siilihiuksityyppi. Tää mun legendary skini, joten kai mä sit pelaan täällä, mut siis mä en ollut. Onks mä pelannut edes täällä? Siis alussa mä vähän aikaa pelasin täällä, mut niinku. Mä en halua olla jumpmaster. Päättäkää te. Okei, me mennään nyt siis bunkkeriin. Okei, tää on ihan ok mesta. Mut mä en oikeesti, siis kun mä en muista mitä tällä tyypillä on. Siis täällä on teleportti ainakin. Ja mun katsi Q on silleen, että mä kai juoksen nopeampaa. Mun katsi laittaa Q ja sit heittää teleportti, niin sit nää kaverit pääsee nopeasti mun perään. Mut mikä tän ulti on? Ei kun sen ulti on se portaali, kai. Onko? Se on mälsää. Ihan mälsää. Sain täältä, kuulkaas. Mikä? Ihan siinä sulla äsken joku ase. Oh. Eiku, ai niin, tää on, että mä muutun näkymättömäksi. Oh, halleluja. Täällä on vielä tyyppi tossa. Mä en tajunnut, että täällä siis tuli vaan tyyppi silleen. Ei itse. Siis mä meinasin painaa sitä finisher-juttua, mutta mä en painanut, mutta okei. Sain tossa tapettua yksi kuodi. Ei herra jeestos oikeesti. Onneksi nämä omat tuli tänne, koska ne on hyviä. Siis mä oikeesti niinku, siis mä pelastuin sillä, että mä niinku laitoin ton mun guun. Siis mä unohdin, se juoksee nopeasti ja se on näkymätön. Ihan sika hyvä. Mut okei. Nyt tota vaihdetaan tosta pistoolista noin tohon, koska eiks tätä saa tähän? Höh. Laitan tähän aseeseen. Oliks täällä muuten jotain? Katoiks mä edes tätä tyyppiä? Tuolla vaan tää. Okei, nyt slaidataan! Tuolla on tyyppi! Täällä on tyyppi, täällä on tyyppi, täällä on tyyppi, täällä on tyyppi, täällä on tyyppi! Noi tuli tänne. Mä vaan silleen... Aa, toi finish saata, kattakaa. Hakkas sen tommosen liitun. Siistii. Missä ton kaverit on? Mä alussa mä painoin, siis mä pelastuin sille, että mä unohin. Mä unohdin, että tää tyyppi on tota, tää. Sitten mä olin heittämässä kaasutrappia, mutta siis mä muutenkin näkymättömäksi, joten ihan hyvin. Ei, tossa on tyyppi. Ei mulla ammoi tähän. Ei. Mulla ei ammoi. Tuolla on joku ihan sika. Tuolla on toi. Toi on ostanut ton skinin. Mulla loppuu ammot. Tota ammutti äsken. Täällä on tää mun portaali juttu. Oliko tässä tyyppi just? Mitä ihmet? Nää vaan niinku jyrää. Nää vaan jyrää, siis for real. Täällä on jotain liilaa. Toi otti sen. Heavy Mac Helmet. Backpack. Siis toi trollololololo tyyppi vaan jyrää näit täällä. What? Okay. Pistoolin tilalle hei jotain muuta, kiitos.
Pitäis niinku tehdä tälleen, että aina kun luuttaa, niin liikkuu. Pitää vähän opetella tekee sitä, koska mä oon vähän huono siinä. En mä nyt oikein osaa auttaa teitä, kun mulla on vaan pistooli. Sulla on sen tää toi kaasutyyppi. Toi tuli tänne. Ei, tuu tänne, tuu tänne, tuu tänne. Ei, vitsi, se kuoli. Se olisi voinut tulla tuo portaille ja mä olisin voinut pelastaa se. Mä oon ihan sikahuono. Nyt oikeesti tappakaa se. Toi tappo se. Nyt otetaan tän tää juttu. Joku ampu nyt tuolla. Wow. Okei, mä otin toi squadmatesin toi jutun. Olisiko nyt niitä patei? Täällä ei oikeesti oo patei. Nyt me mennään pelastamaan meidän tyyppi. Tällä hetkellä tää juttu kädessä. Mä menen tänne. Nyt te näette miten pelastetaan tyyppi. Toivotaan että täällä ei oo ketään. Mä menen tähän. Mä painan mun pohjaan. Tätä menee 5 sekkaa. Alue tulee! Okei. Okay. No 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 no. Ei. Mä en tiedä, että pääseekö toi tyyppi miten niin kuin, takaisin. No, katsotaan. Mä nyt liivuun vaan täältä alas. Tää alue on ihan sikapitkä. Siis mä just sain pelastettua meidän kaverin, mutta nyt mä oon jossain ihan kuusessa. Toivottavasti täällä ei oo ketään. Mä pääsin tänne omien luokse. Trollololo tulee tuolta. Hah. Tää meni niinku paremmin kuin olisi voinut mennäkin. Olisiko Energy ammui? Siis mä sain oman pelastettua. Ihan sikaiva. Hei, oikeesti tää niinku me voitais voittaa. Onks tää... Oh, haloo. Mä en kyllä ihan vääriä. Ani toi... Heittikö toi tollen noin? No, katsotaan miten pärjätään tämmöisellä. Tuohon tulee kare. Toivotaan, että siihen tulisi jotain hyvää. No jotti, mä sain helttiä. Helttiä, helttiä. Seurataan nyt omia. 8 squadia, 19 tyyppiä. Nyt seurataan omia. Mulla on aika huonosti nyt kyllä niin kuin mun luutti. Mulla ei ole shieldia. Tuolla oli... Tää on nyt niin huono. Tuoltakin ammutaan. Täältä ammutaan nyt joka puolelta. Miten toi tyyppi pääs tänne? Mulla ei oo ammoi. Palveli.
hiileri, sain hiiliä, mut mä en oikeesti siis pysty ampuu hirveesti, kun ei mulla oo niinku ammoi. Meidän pitäis niinku lähtee. Maybe something good this way. Observing this area. This won't hurt. I don't. Unohdette, että kaasutyyppi. Unohdette, että kaasutyyppi. Hitsi kun noi omat kuoli. Me oltiin kyllä aika huonossa paikkaa. Ei tossa oikein mitään olisi voinut tehdä. Mä aina vedän jotenkin ihan sairaasti, niin kuin, sairaan vähän damakea, mutta sain mä sentään 2 tappoa, mutta toi oli kyllä hyvä peli. Vitsi oikeasti niin huonosti tossa. Hei, me saatiin nyt päkki, me voidaan vielä avaa se, ja sitten me lopetaan tää video tähän. Toivottavasti me nyt saatais jotain hyvää, joka kruunaisi tämän videon lopun meille. Mutta tota... Uu, mä sain tälle rareskin, niin oi toi on hieno. Näit mä en kyllä käytä. Intro juttu. Craftimme tälleen. Okei, siis joo, tää on ihan hyvä. Tai siis no, ei tää mitenkään ihmeellinen skini oo, nää maksaa vaan 60, mut niinku saatiin tälle tämmönen liila unicorn skini, ok. Mut tota, hei, mä toivon, että tykkäsit tästä videosta. Painakaa peukut ylös, jos haluatte nähdä tätä peliä lisää. Mä ainakin itse tykkään tästä ja vois ehkä yrittää striimaa tätä, mut katsotaan, mä en tiedä pyörittäis mun kone silleen kuinka hyvin, tai miten tää, ensinnäkin tää video, niin onks tää ihan hirveet lagi juttu, mut tota, toivottavasti ei. Mut mä nähdään ensi videossa. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Moi moi!